pystyttekö, hei, te jotka nostitte nyt kättä, kuinka moni pystyy teistä nyt ottamaan jonkun mukaan sinne? Ainakin 1, 2, 3, 4. Joo, hieno juttu. Hei, te olette loppuun, oletteko kaikki sitten ihan loppuun ruokailuun asti? Tehdään sillä tavalla, että kun teitä on nyt 4, niin tämä kuljetus ei pitäisi olla mikään probleema. Mutta se on pieni probleema, että teidät löydetään. Tässä on varmaan myöskin ei-suomea puhuvia mukana, ainakin tiedän, että 1, 2. Niin me voitaisiin, tai te voisitte vaikkapa keräydytään siihen tuonne respaan. Ja siinä sitten kohtaatte nämä kuljetettavat. Hieno juttu. Saadaan tämä asia hoidettua, koska täällä oli meillekin yllätys, että sunnuntaisin ei ollut näitä linja-autokuljetuksia täältä, joka alun perin kyllä näytti ihan se normaalilta, mutta yhtäkkiä syyskuun alusta tiedot muuttuu. Näin, no niin, tämä asia näyttää hyvältä. Meidän ensimmäinen luennoitsija tulee Unkarista ja hän on Laszlo Mikotsi. Hän on nuoresta iästään huolimatta erittäin tunnettu henkilö UFO-piireissä ja näissä asioissa Unkarissa. Hän on aloittanut oikeastaan hyvinkin varhain 8-vuotiaana. Hän on nähnyt UFO-havainnon ja sen jälkeen saanut myöskin käsinsä UFO-lehden, josta tämä innostus on sitten lähtenyt. Hän on vähän sitten iäkkäämpänä perustanut blogin ja hän kirjoittaa aktiivisesti unkarilaisiin lehtiin UFO-asioista ja hänen kirjoituksensa on ainakin 100 kappaletta julkaistu Unkarissa. Hän on myöskin tietysti UFO-tutkija, niin kuin voitte arvata, ja myöskin siinä mielessä erittäin onnistunut UFO-tutkija, että hän on pystynyt ensimmäisenä unkarilaisena henkilönä saamaan käsiin näitä niin sanottuja salaisia materiaaleja, joita on pimitetty niin kuin niitä vähän pimitetään joka puolella. Niin hän on onnistunut löytämään näitä ja paljastamaan, mikä on erinomainen juttu. Hänen luento on nimeltään Unkarin UFO-asiakirjat ja kontaktit. Ja Joska suorittaa kääntämisen, kuten aina. Niinpä, enemmittä puhetta, kello kulkee nopeasti, niin toivotetaan rajun aplodien meidän luennoitsija Laszlo Mikotsi. Tervetuloa. Onko siellä joku valokatkasi, että saa näitä vähän pimmeämmäksi? Joo, sitä saa voi himmentää tuosta. Mä voin tehdä sen. Okei. Tervetuloa tilaisuuteen. Nimeni on Laszlo Miskolci. Olen UFO-tutkija Unkarista. Az előadásomat 2 részre lehetne osztani. Esitykseni on 2 osasta. Az első fele a hagyományos katonai vonalról fog szólni. Ensimmäinen osa kertoo perinteisestä sotilasasiakirjoista. A második fele pedig a spirituális megtapasztalásokról és kontaktokról. Ja toinen osa on henkisistä asioista ja kontaktista. Én ezt a 2 oldalt próbálom összekötni, mint egy híd. Yritän yhdistää tätä 2 asiaa niin kuin sillalla. Úgy vélem, hogy az UFO kutatás csak akkor megfejthető, ha ezt a 2 oldalt, mind a 2 oldallal foglalkozunk. Mielestäni UFO-tutkimukseen kuuluu molemmat puolet. Pár szóban szeretnék magamról beszélni. Pari sanaa itsestäni. Néhány évvel ezelőtt kezdtem el komolyabban UFO kutatással foglalkozni, de már gyermekkorom óta érdekel ez a téma. Niin kuin aikaisemmin kerrottu, lapsuudesta asti olen kiinnostunut UFOista ja joitakin vuosia sitten hyvin tehokkaasti olen perehtynyt asiaan. 2012 óta publikálok cikkeket nyomtatott sajtóban. Vuodesta 2012
olen aloittanut julkaisemaan artikkeleita ja siitä asti olen julkaissut jatkuvasti eri lehdissä. A későbbiekben már előadásokat is tartottam, és azóta van egy állandó rádió műsorom Hajósi Péter barátommal, aki szintén egy kutató. Ja joitakin vuosia sitten aloitin myöskin esitelmien pitämisen ja myös minulla on radio-ohjelma, jonka ystäväni kanssa pidetään. Minden héten beszélgetünk ufókról, spirituális témákról, és a hallgatók is hozzászólhatnak a műsorhoz. Jatkuvasti keskustelemme henkisistä asioista ja UFO-asioista, johon kuuntelijat voi soittaa ohjelmaan. 2020-ban megjelent a Magyar UFO Akták című könyvem. Vuonna 2020 ilmestyi Unkarin UFO-tiedostokirjani. Ugyanis Magyarországon én vagyok az első, aki hivatalos aktákat szerzett. Unkarissa minä olen ensimmäinen, joka on saanut virallisia sotilastiedostoja tästä teemasta. Ez eddig egyetlen kutatónak sem sikerült, pedig nagyon sokan próbálkoztak. Tämä ei onnistunut aikaisemmin keneltäkään muuta tutkijalta, vaikka ne kyllä kovasti yrittivät. És csak erre az alkalomra fordítottam József barátommal az UFO Unkarissa című füzetet. Ja ihan tätä tilaisuutta varten olen kääntänyt tämmöisen lyhyen vihkon, joka on UFO Unkarissa, joka on myös siellä saatavissa. Ez nem teljesen ugyanaz, mint a nagykönyvem, vannak benne olyan részletek, ami még abban sincsenek benne. Tämä on tietysti lyhennelmä kirjasta, mutta tässä on joitakin osia, jotka kirjassakaan ei ole. Itt talán nagyobb rálátásra lesznek a magyar UFO kutatásra, és a többi dologra, amit itt nem ismert. Tässä on hyvin paljon sellaisia asioita, jotka valaisevat Unkarin UFO-tutkimusta. Akkor nézzük először a katonai incidenseket. Katsotaan ensin sotilastapahtumat ja tiedostot. Már az 1980-as években jelentettek különböző honvédek és pilóták UFO észleléseket a bázisok közelében. Jo vuonna 80 lähtien sotilaat ovat kertoneet erilaisista oudoista ilmiöistä, jotka ovat esiintyneet sotilastukikohtien lähistöllä. Erről csak néhány alkalommal beszéltek a sajtóban, de a Magyar Honvédség nem ismerte el, hogy az UFO-k léteznének. Ne ovat, joitakin näistä henkilöistä on kertonut julkisestikin näistä tapahtumista, mutta itse sotilasjohto ei tunnustanut, että UFOt voisivat olla olemassa. Nagyon sok katonai személy pedig a tapasztalatai után évekkel később mondta el a kutatóknak, hogy mit látott. Ja moni näistä havainnoitsijoista, sotilaista kertoi vasta monen vuoden jälkeen näistä tapahtumista. Tegnapi nap folyamán már szó esett Keleti Györgyről, honvédelmi miniszterről. Eilen Tatsali Gábor kertoi jo lyhyesti tästä puolustusministeristä Keleti Györgyistä. Aki nagyon érdeklődött az UFO jelenség iránt, egész addig, amíg honvédelmi miniszter nem lett. Hän oli hyvin kiinnostunut UFO-ilmiöistä ja UFOista ihan siihen asti, kun hänestä tuli puolustusministeri. Valóban írt cikkeket az UFO magazinba, ráadásul saját kutatásokat. Hän on myös julkaissut artikkeleita tästä aiheesta ja nimenomaan omista tutkimuksista. Valószínűleg nagy befolyással volt rá az, hogy 1988-ban a saját szemével látott UFO-t. Varmasti suurin syy tähän oli se, että vuonna 1988 itse on nähnyt UFOn. Éppen Moszkva fölött repültek, amikor is megjelent egy fényes objektum a repülőgép alatt, és csak a feleségével együtt látták, mert mindenki más aludt a gépen. Olivat lentämässä just Moskovan yläpuolella, kun
koneen alle ilmestyi tämmöinen suuri valopallo ja ainoastaan hänen vaimonsa kanssa nähneet tämän, koska kaikki muut ovat nukkuneet. Mint említettem, számos cikket írt az UFO magazinba, az egyik közül az, amit saját maga kutatott ki, ez a szolnoki katonai incidens. Hän on kirjoittanut monia artikkeleita ja tästä on yksi tapaus, jota hän itse on tutkinut, ja tämä on Solnokin tukikohdan lähellä tapahtunut ilmiö. Itt egy repülőtér található, ahol 2 repülésirányító tiszt látott egy UFO-t. Siinä on sotilaslentokenttä, jossa 2 lennonjohtajaa on havainnut lentävän esineen. Ez 1991. december 30-án történt, és még a radar is észlelte ezt az UFO-t. Tämä tapahtui vuonna 1991 joulukuun 30. päivä, ja tästä on myös tutka havaittu. Aztán már szabad szemmel is látták, ahogy egy óriási fény közelít feléjük. Ja niin tietysti tutkassa havaittiin ensin, ja sitten kun ne katsoivat siihen suuntaan, niin myös ihan silmillä näkivät valtavan kokoisen valopallon lähestyvän. Találgattak, hogy mi lehet, és először egy lopakodóra gondolt. Yrittivät miettiä, mikä se voisi olla, niin ensin ne ajattelivat, että se on varmaan joku amerikkalainen tämmöinen häiväkone. De aztán kirajzolódtak az ablakai, és hogy ez egy korong alakú tárgy, ami ragyog. Mutta kun se lähestyi, niin tuli näkyviin ikkunarivistö ja sekä koko tämä kiekkomainen rakenne. Aztán végül nagyon furcsa mozdulatokat is tett, és végül elszállt. Ja teki hyvin monimutkaisia liikkeitä ilmassa, ja sen jälkeen se lähti lujaa pois. A 2 tiszt bár beszámolt erről Keleti Györgynek, de hivatalosan ezt az esetet soha nem ismerték el. Tämä 2 henkilöä kertoi tästä tällä Keletillä, joka on tutkinut tätä, mutta virallisesti tämä tapaus ei ole tapahtunut. Nem írtam ezt sem, hogy beszámolnak katonák katonai incidensekről, ráadásul egy honvédelmi miniszternek, és hivatalosan még sincsenek UFO. Että vaikka sotilaat kertovat puolustusministerillä tietystä tapahtumista, ja kuitenkin virallinen näkemys on se, että ei ole olemassa lentäviä lautasia. Az egyik kedvenc esetem Tartman-Szentmárián történt, itt egy laktanya található. Yksi tapaus, joka on itselleni hyvin mielenkiintoinen, tapahtui Tarna-Szentmária paikalla vuonna 1989. 1989. október 20-án több katona is, pontosabban az egész bázis látott fényű UFO-kat a bázis környékén. Lokakuun 20. päivä koko tukikohdan miehistö on nähnyt valoilmiöitä lähellä tukikohtaa. Itt még csak fényű UFO-k voltak a területen, amik a fák fölött repkedtek. Tässä vaiheessa ne oli vain valopalloja, jotka lensivät puiden yläpuolella. Azonban november 17-én folytatódtak az események, és az egész bázis látta, hogy újabb UFO-k jelennek meg a környéken. Mutta marraskuun 17. päivä jatkui tämä havainnointi, ja silloin oli selkeästi näkyvissä olevia lentäviä lautasia. Ennek már a eseménynek már különlegesebb is volt, ugyanis a környéken lévő összes állat megbolondult. Ugattak a kutyák, gágogtak a libák, és minden állat egyszerűen, mint a félt volna valamitől. Tämä oli vähän omituisempi tapaus, koska tässä tapauksessa kaikki eläimet ovat, niin kuin olisivat tulleet hulluksi, kaikki koirat haukkuivat, linnut ääntelivät ja joka puolelta tuli eläinten ääniä, niin kuin olisi ollut joku maailmanloppu tai jotain vastaavaa.
Ezeket a rajzokat a katonák készítették, ami megjelenhetett a nyomtatott sajtóban. Näitä piirustuksia ovat tehneet havainnoitsija sotilaat ja ne ovat ilmestyneet jossakin paikallisessa lehdessä. Ezt nem értem, hogy hogyan lehetséges, ugyanis ez az eset szintén nincs elismerve hivatalosan, hogy megtörtént. En tiedä, miten se on mahdollista, koska tämäkään tapaus ei ole virallisesti myönnetty tapahtuneen. Láttak egy ilyen tipikus Saturnus alakú UFO-t, amit ugye a világon nagyon sok helyen észleltek. Et siinä on yksi tyypillinen Saturnuksen muotoinen lentävä alus, joka on maailmalla aika tunnettu. Láttak továbbá ilyen hullócsillagszerűt is, de ez nem egyértelműen nem az volt, mert ez egy helyben lebegett. Et siinä oli tämmöinen tähdenmuotoinen laite myöskin, mutta tämä ei liikkunut, oli paikallaan. Egyetlen egy katona volt, aki viszont idegen lényeket is látott, amit ilyen különleges módon rajzolt le. Yksi sotilaista näki myös olennon, jota hän piirsi ton näköiseksi. Azt mondta, hogy olyanok voltak, mint a sakkbábuk, és pikkelyesek voltak. Että hänen mielestään ne oli samannäköisiä kuin shakkinappulat, mutta iho oli suomuinen. Két kisebb lábuk volt, és olyan volt, mintha ugráltak volna. Niillä oli kaksi aika pientä jalkaa ja niin kuin olisivat hyppineet. Kezeket nem látott, és az arcukat sem tudta kivenni teljesen. Käsiä ei näkynyt ja ei saanut kasvoistakaan selvää. Ez egy nagyon különleges leírás, én még hasonlóan nem találkoztam meg, olyan őszintén. Mitä aika erikoinen kuvaus, en minäkään ole tavannut vastaavaa, pitää myöntää. 2019-ben megtaláltam az egyik szemtanút, aki szintén ott szolgált. Vuonna 2019 olen löytänyt yhden henkilön, joka siinä aikana oli myöskin tukikohdassa. Számomra azért hiteles ez az eset, mert véletlenszerűen hívtam föl, nem számított rá, és mindent ugyanúgy mondott el, mint ahogy annak idején le volt írva. Mielestäni tämä on hyvin luotettava, koska soitin henkilöllä, joka ei tiennyt, että tulen soittamaan. Ja vaikka tuli yllätyksenä hänelle minun soittoni, niin silti hän kertoi kaikki tapahtumat täysin samalla tavalla kuin aikaisemmin on siitä kerrottu. Pontosabban váratlan, nem véletlenszerűen. Igen, és ő elmondta, ez a szemtanú, hogy az egész bázis látta ezt, ráadásul ők még volt egy pillanat is, amikor lebénultak, nem tudtak mozdulni. Kertoi myös sitä, että koko henkilökunta, kaikki ihmiset, jotka oli siinä tukikohdassa, ovat nähneet näitä tapauksia ja kertoi myös siitä, että oli sellainen hetki, että kukaan ei pystynyt liikahtamaan. Az a tiszt, aki látta a lényt, fegyvert fogott rájuk, viszont az nem sült el, egyszerűen meghibásodott. Että se upseeri, joka näki tämän olion, tähtäsi tätä aseella, mutta ase ei lauennut. A lények egy ideig ott voltak, aztán végül visszafordultak, és azt látták, hogy a fák közül egy fényes UFO emelkedik fel. Ne oliot oli jonkin aikaa siellä, mutta sitten ne kääntyivät ja menivät siihen metsikköön ja sen jälkeen näkyi, että valopallo nousi ilmaan. Azon nyomon jelentették az esetet a különböző beosztású tiszteknek, és kijöttek a honvédségtől megvizsgálni az esetet. Ne ovat tietysti ilmoittaneet heti tästä tapauksesta upseerille ja pääesikunnasta tuli ryhmä tutkimaan tätä tapausta. Egyesével is kikérdezték őket, és együtt is. Kuulustelivat kaikkia yksitellen ja sekä yhdessä. Az a tiszt, akivel én beszéltem, azt állította, hogy erről hivatalos irat is készült. Se upseeri, jonka kanssa itse keskustelin, kertoi, että tästä kyllä valmistui ihan virallinen pöytäkirja. Én megtaláltam azt a mappát, amiben a Tarna Szent Mária éves eseményei szerepelnek. Minä löysin niitä virallisia
papereita, jossa tämän Tarnasen Márian lähellä oleva tukikohdan kaikki vuoden tapahtumat oli lueteltu. A tisztek nevei fel voltak sorolva, és mindenki ott szerepelt, aki ennél az esetnél is ott volt. Ja siinä dokumentissa oli kaikki näiden usereiden ja kaikki havainnon tekijöiden nimet oli lueteltu. Viszont maga ez az esemény ki volt véve az egész mappából, hiányzott. Mutta tämä itse tapaus ja tapauksen pöytäkirja puuttui tästä dokumentista. Valószínűleg eltüntették. Luultavasti sitä on hävitetty. Tai laitettu varmaan eri paikkaan, en usko, että hävitetty. A könyvben megjelenése után pár katona fölkeresett, akár személyesen vagy e-mailben is. Myöhemmin useampia sotilaita ottivat minun yhteyttä. Az egyik volt légvédelm is, a következő UFO-ról számolt be, ami a képen látható. Eräs upseeri kertoi tästä seuraavasta havainnosta. Ő ezt 1989 nyarán látta Szerencs község határában. Hän havaitsi vuonna 1989 Szerencs-niminen paikakunnan lähistöllä tämän laitteen. Azzal kezdte, hogy mivel légvédelm is volt, ezért őt mindenre kiképezték, mindent felismer az égbolton. Koska hän oli ilmapuolustuksen asiantuntija ja sotilas, niin hänet opetettiin tunnistamaan kaikkia mahdollisia lentäviä esineitä. Ez az UFO egy hegy fölött jelent meg, és szépen lassan közeledett felé. Tämä laite ilmestyi korkeamman kukkulan yläpuolella ja lähestyi häntä. Természetesen ő is először repülőgépre gondolt, de ahogy közeledett, látta, hogy ez nem egy hagyományos tárgy. Ensin tietysti ajatteli, että se on lentokone, mutta sitten kun se lähestyi, niin huomasi, että tämä ei olekaan tavanomainen lentokone. Ezt a rajzot ő készítette, a test az nem fehér, hanem sötét színű. Tämän piirroksen hän on tehnyt tästä tapahtumasta, mutta laite ei ole vaalea, vaan se oli tumma. Óriási volt, ugyis 200-300 méter hosszúságú. Ja koko oli valtavan kokoinen, se oli 200-300 metriä pitkä. Ami a számára a legfurcsább volt, hogy elhaladt szépen lassan a feje fölött, de semmilyen hangot nem hallott. Se, mikä oli hänen mielestään outo, niin hitaasti lipui hänen päänsä yläpuolella ja ei kuulunut yhtään mitään ääntä. Kisebb ablakok sorakoztak rajta, amiből fény szűrődött ki. Siinä näkyi selvästi ikkunarivistö, josta näkyi selvästi valoa. Hátul pedig csóvák jöttek elő, de szintén nem hallott semmiféle hangot onnan. Takana kyllä näkyi jonkinlaisia liekin tapaisia ilmiöitä, mutta ääntä ei kuulunut mitään. Tehát nagyon lassú volt, óriási, és mégsem volt hangja. Että oli valtavan kokoinen ja kuitenkaan ei kuulunut, hitaasti on lentänyt, mutta ei kuulunut mitään ääntä. Utána sajnos nem hallott senkitől sem hasonló beszámolót, sem a rádióban, sem pedig a sajtóban. Mutta tästä tapauksesta ei ole tullut minkälaisia kirjoituksia tai kertomuksia muualta. Ő azóta folyamatosan követi a különböző katonai fejlesztéseket, de hasonlóképpen még csak nem is találkozott, főleg ekkora méretben. Hän on seurannut sotilastekniikan kehittymistä ja oli hänellä mahdollisuus katsella näitä salaisempiakin kehitysprojekteja, mutta vastaavanlaiseen tapaukseen hän ei ole törmännyt. Bevallom, kicsit földiesnek néz ki ez a gép, de a mérete és a hanghiány miatt ez tényleg nagyon furcsa jelenség. Että muoto kyllä
muistuttaa vähän niin kuin lentokonetta, mutta sen koon ja äänettömyyden takia se on kyllä erikoinen. Van egy kedves barátom, Veres András, akivel megismerkedtem pár évvel korábban. Minulla on läheinen ystävä András Veres, johon mä tutustuin useampia vuosia sitten. Ő légvédelmi rakétás volt. Hän oli puolustusvoimissa puolustusjärjestelmien käyttäjä. De végül kiköltözött Belgiumba, és ott élt éveken keresztül. Jossain vaiheessa hän muutti Belgiaan ja hän eli siellä useamman vuoden. Azt hiszem, hogy mindenki hallott már a belga UFO eseménysorozatról, ami 1989. november 29 és 90. áprilisa között történt. Varmaan moni teistä ja meistä on kuullut Belgan UFO-aallosta, joka on ollut 89 marraskuun 29. päivä lähtien ja kesti 90 huhtikuun asti. Ezt a belga UFO-t úgymond decemberben látta egy külterületről. Tämän valokuvan esittämä UFO hän näki joulukuussa ulkona. Éppen egy parkban tartózkodott, amikor a város fölött meglátta a tárgyat. Hän oli puistossa kävelemässä tai istumassa, kun hän havaitsi tämän laitteen. Egy fekete tárgyat látott, ami alól enyhe vöröses fénycsóva jött ki. Hän näki metallisen kolmiomuotoisen laitteen, joka alapuolella näkyy heikkoa punaista valoa. Azt látta, hogy ez a tárgy szépen lassan halad, majd mint a puskából lőtték volna ki, hirtelen elrepül. Laite liikkui hitaasti johonkin suuntaan, mutta yhtäkkiä niin kun olisivat ampuneet niin kun pyssystä, niin lähti aivan uskomattomalla nopeudella liikkeelle. Ő nagyon sokat foglalkozott ezzel a témával, de eleinte nem nagyon mert róla beszélni, mert mindenhol kinevették, hogy látta. Hän yritti miettiä, mikä tämä olisi voinut olla, ja ei uskaltanut paljon puhua muillekaan, koska ajatteli, että hänelle naurettaisiin. Aztán későbbiekben több belga szemtanúval is beszélt, akik azt mondták, hogy szintén látták ezt az objektumot. Hän itse on yrittänyt tutkia tätä asiaa ja on keskustellut monen belgialaisen kanssa, jotka myös kertovat, että näkivät tämän saman laitteen. Sőt, egyes szemtanúk arról számoltak be, hogy láttak egy óriási gömböt, ami több száz méter átmérőjű, és ebből jönnek ki a háromszög alakú tárgyak. Eräs havainnoitsija kertoi, että on nähnyt valtavan kokoisen useamman 100 metrin halkaiseltaan olevan valopallon, josta nämä kolmiomuotoiset laitteet tulivat ulos. András szintén elveti azt, hogy ilyen gépe lenne a belga légierőnek, vagy akár Amerikának is. Niin András ei usko, että Belgian ilmavoimilla tai kenelläkään muillakaan ilmavoimilla olisi vastaavanlaisia laitteita. És itt látható ugye a fotó erről a bizonyos háromszög alakú UFO-ról. Tässä on valokuva tästä laitteesta. Amiről évekkel később egy teljesen névtelen ember azt mondta, hogy ő készítette. Josta eräs henkilö vuosia myöhemmin kertoi, että hän on itse rakentanut tämän laitteen. Abban az értelemben, hogy ez egy hamisítvány, hogy egy damírra van fellógatva ez az UFO. Että tämä valokuva otettiin tämmöisestä mallikappaleesta, joka on roikotettu narulla. Mennyire érdekes az, hogy ezt abszolút nem bizonyította, de a szkeptikusok rögtön rámutattak, hogy tessék, ez egy hamisítvány. Tietysti ei pystynyt todistamaan mitään tästä asiasta, mutta skeptikot heti nappasivat kiinni ja kertoivat, että nyt on ratkaistu. Míg mi bármilyen bizonyítékkal állunk elő, soha nem fogadják el.
Joten niin kuin aina, kun on jotain todistusta löytyy, niin ne ei hyväksy mitään. Jos on joku kysyjä. Mulla on sellainen ilmoitus vaan, että Etelä-Ruotsissa on nähty kymmenittäin tämmöisiä valtavan isoja kolmiomaisia aluksia. Ja mä oon käynyt siellä juttelemassa niiden paikallisten ufotutkijoiden kanssa ja heillä on todisteita tällaisesta valtavan isosta kolmiomaista aluksesta vaikka kuinka paljon. Koska tämä on tapahtunut? Onko se samaan aikaan kuin tämä Belgian tapaus vai? Joo, just samoihin. Samoihin aikoihin? Kyllä. Okej. Tehát, hogy ugyanabban az időben, ahogy Belgian is ugyanabban az időben látták ezt Dél-Svédországban 10-es évvel. Ez érdekes, és egyébként Magyarországon is láttak ebben az időszakban nagyon sok hasonló objektumot. Mielenkiintoinen ja myös Unkarissa on tullut ilmoituksia tähän aikaan näistä samoista laitteista. Aztán itt van nekünk Knoll Gyula, nyugalmazott repülőezredes. Tässä sitten eräs henkilö nimeltään Gyula Knoll, joka on eläkkeelle oleva lentäjä eversti. Aki 2010-es években lépett a nyilvánosság elé, hogy ő annak idején 2 UFO-t is észlelt. Hän tuli julkisuuteen 2010 ja kertoi, että palvelusaikana hän on nähnyt ainakin 2 kertaa lentävän lautasen. Életének egyik legbefolyásosabb élménye volt, amikor egy MiG-17-es PF repülőgéppel repült 1959-ben. Eräs näistä tapauksista tapahtui vuonna 1959, jolloin hän lensi MiG-17 tyyppisellä koneella. Ez Kaposvárnál történt, és azt vette észre, hogy a gép mögött egy fényes objektum jön. Tämä oli Kaposvarin alueella, on Länsi-Unkarissa, ja huomasi, että lentokoneen takana lähestyy valopallo. Azonnal jelentette a központnak ezt az észlelést, és kérdezte, hogy van-e még valaki a légtérben. De azt mondták, hogy nincs. Hän ilmoitti tietysti heti lennon valvontaan ja kyseli samalla, että onko ilmatilassa muita kuin hän. Ja hänelle ilmoitettiin, että ei ole. Mivel ez éjszaka történt, azt kérték tőle, hogy repüljön rá. Ja koska se tapahtui yöllä tai illalla, niin hänet käskettiin tunnistaa ja lentää tämän laitteen lähelle. A tárgy annyira fényes volt, hogy bevilágította az egész kabinját. Se laite oli niin valoisa, että se valaisi koko ohjaamon. Azonban érdekes dolog történt, ugyanis a tárgy hirtelen, mint a puskából lőtték volna ki, elrepült. Nagyon gyorsan. Tämä niin laite seurasi lentokonetta jonkin aikaan ja yhtäkkiä niin kuin tässä aikaisemmissakin tapauksissa niin kuin pyssystä olisi ammuttu, niin jätti MiGin paikalleen niin sanotusti ja lähti Itävaltaan päin. Gyulát lenyűgözte ez a technológia, azonban nem beszélt erről az esetről, mert félt, hogy többet nem repülhet. Hän oli hyvin vakuuttunut tästä teknologiasta, mutta ei uskaltanut puhua sit myöhemmin tästä kenellekään, koska pelkäsi, että ei saisi lentää enää. Többször is beszélgettem Gyula bácsival, és mindig ugyanúgy mondta el a történetét. Useamman kerran olen keskustellut tämän henkilön kanssa ja joka kerta hän on sanonut sen saman asian samalla tavalla. Abszolút hitelesnek tartom, és örülök, hogy van egy újabb pilótánk, aki beszámolt egy UFO incidensről. Pidän hyvin luotettavana tämän kertomuksen ja on erittäin mukavaa, että meillä on lentäjä, joka uskaltaa kertoa tapahtumasta, joka todistaa, että näitä lentäviä esineitä on.
Mint említettem, az UFO kutatók többször is kérvényezték az UFO akták nyilvánosságra tételét. Niin kuin mainitsin, UFO-tutkijat ovat pyytäneet näitä UFO-tiedostoja armeijalta aikaisemminkin. 2013-ban egy memorandumot adott be a Magyar UFO Szövetség. Vuonna 2013 Unkarin UFO-tutkijat ovat laittaneet tällaisen pyynnön ja muistion viranomaisille. Ezt a honvédelmi miniszternek, valamint a miniszterelnöknek címezték. Ja tämä oli osoitettu puolustusministerillä sekä pääministerillä. Természetesen megkapták azt a választ, hogy ilyen esetekről nem tudnak, és nincsenek magyar UFO akták. Ja tietysti tuli vastaus heille, että kumpikaan näistä tämän tyyppisistä asioista ei tiedä mitään ja yleensäkään tämän tyyppisiä dokumentteja ei ole olemassakaan. Évekkel később, 2019 folyamán és 2020-ban nekem viszont sikerült szereznem aktákat. Mutta vuosia myöhemmin, vuonna 19 ja 20, minä onnistuin löytämään näitä tämän tyyppisiä dokumentteja. Én kicsit lereményes voltam, nem azt kértem, hogy adjanak nekem UFO aktákat. Yritin olla viakas ja en pyytänyt UFO-aiheisia dokumentteja. Azt mondtam, hogy szeretném megnézni a dokumentumokat, a különböző bázisok és repülőterekről szóló adatokat. Minä pyysin sellaisia dokumentteja, jotka kertovat tukikohtien asioista. Ebbe ugye minden beletartozik, az is, ha a katona esetleg kimegy cigizni, az is, hogyha esetleg valamit rosszul végezel, és ebben benne lehetnek az UFO akták is. Siinä voisi olla sellaisia tiedostojakin, jotka kertovat, että joku sotilas lähti luvatta tupakalle tai jotain muitakin tapahtumia, mutta samalla voisivat sisältää myös näitä erikoisista ilmiöistä kertovia dokumentteja. Ez nagyon sok mappa és több ezer oldalnyi dokumentum, aminek csak egy kis része az UFO észlelés, de ott voltak benne. Tämä on tietysti valtava suuri työ, koska tämä on todella paljon tapahtumia, kertomuksia ja pöytäkirjoja, mitä piti käydä läpi, mutta niiden joukosta kylläkin löytyy sitten näitä varsinaisia UFO-tapauksia. Ezek a dokumentumok az állambiztonsághoz, a rendőrfőkapitánysághoz és a honvédelmi levéltárhoz tartoztak. Nämä dokumentit kuuluvat salaisen tiedusteluun poliisille ja maan puolustusvoimien dokumenttien säilytysjärjestelmään. A dokumentumok egy része Keviszki Kálmánhoz tartozik, ugyanis róla szólnak. Dokumenttien osa on sisältänyt edelleenkin mainitun Kalman Kevitskin sisältänyt hänen nimensä, koska hänet on näköjään seurattu ja tutkittu. Kálmán bácsi katonatiszt volt, és az 1950-es években végül New Yorkban telepedett le. Kevitski oli tietysti sotilas ja upseeri ja hän siirtyi New Yorkiin ja eli siellä. Ő szemtanúja volt az 1952-es eseményeknek, amikor a Kapitólium fölött megjelentek az UFO-k. Hän oli silminnäkijä myös vuonna 1952, kun Kapitoliumin yläpuolelle ilmestyi lentäviä lautasia. És mivel ugye katona volt, elkezdődött érdeklődni az UFO-k iránt, úgy érezte, hogy a kormány eltitkol valamit. Ja koska hän oli tietysti sotilas, niin alkoi kiinnostua näistä asioista ja hänestä tuntui, että hallitus ei kerro kaikkia näistä asioista.
Végül az ENSZ-nél is kapott egy állást, azonban az UFO-k iránti érdeklődése miatt elbocsátották a későbbiekben. Jonkin aikaa hän oli YK:ssa töissä, niin kuin mainittiin eilen, kuva-asiantuntijana, mutta koska hän on perehtynyt ja tutkinut näitä UFO-asioita pitkään ja tässä tuli julkisuuteen, niin hänet irtisanottiin siitä tehtävästä. Innentől kezdve megállíthatatlan volt, és megalapított egy UFO szervezetet, és a kutatásokba fogott. Tämän jälkeen hän oli sitten pysäyttämätön. Hän perusti tämmöisen järjestön, joka tutkii kaikki näitä tapauksia. A rendszerváltás után a magyarok pionírjának tekintették az UFO kutatásban. Úttörőjének. Niin hänet pidetään tälläkin hetkellä UFO-tutkimuksen pioneerina ja yhtenä niin kuin tärkeimpänä tutkijana. Kevicki a 70-es, 80-as években pár alkalommal hazalátogatott, és azt hitték róla, hogy amerikai kém. 70-luvulla ja 80-luvulla hän on käynyt Unkarissa ja salainen poliisi ajatteli, että hän on amerikkalainen vakoja. Természetesen ennek semmi alapja nem volt, ő a magyar UFO katonai esetek után érdeklődött. Tässä tietysti ei ollut mitään perää, ja vaikka hän tietysti oli kiinnostunut Unkarin armeijan havaitsemista UFO-tapauksista. Ugyanis több emberrel is találkozott, akiket arra kért, hogy szerezzenek katonai UFO eseteket a bázisok környékéről. Koska hän on tavannut useampia sotilashenkilöitä ja pyysi niitä kertomaan havainnoista, jotka ovat tapahtuneet sotilastukikohtien lähistöllä. Ezek az emberek pedig néhány alkalommal valóban jelentettek katonai incidenseket. Ja nämä henkilöt ovat todellisuudessakin ilmoittaneet tapahtuneista. Az állambiztonság attól félt, hogy Kevicki Amerikának szolgáltat ki katonai titkokat. Ja Unkarin tiedustelupalvelu ajatteli tietysti, että Kevicki yrittää vakoilla Unkarin armeijan asioita. Több katonai komplexum fölött észleltek UFO-t, akár pilóták, akár katonák, ilyen például Székesfehérvár, Taszár, Kaposvár, Börgön. Unkarissa sotilaslentokenttien lähistöllä on monia havaintoja tehty ja sellaisia ovat muun muassa tässä mainitut Unkarin paikakuntien nimet Székesfehérvár, Taszár, Kaposvár, Börgön. Itt van nálam az eredeti könyvem, és ebből szeretnék felolvasni egy aktát. Tässä on mun kädessä mun kirjani ja tästä haluaisin lukea yhden pöytäkirjan. 1968-ban a Taszári reptér felett megjelent egy általunk soha nem látott repülőtár. Vuonna 68 ilmestyi yhden sotilastukikohdan yläpuolella. Meillä koskaan kenenkään ei nähty tekninen laite. A tárgyat egy aranyszínű köd burkolta. Laitteen ympäröi kullan hohtoinen kaasu. A reptér fegyveres erői 200 méter távolságig megközelítették. Tukikohdan henkilökunta lähestyi tätä laitetta noin 200 metrin etäisyydelle asti. A parancsnokság szigorú parancsot adott, hogy senki ne közelítsen tovább a tárgyhoz. Johtoupseerit käskivät pysäyttyä, että ei saa mennä lähemmäs. 16 darab MiG-21-es vadászrepülőgépet riadóztattak. 16 MiG-lentokonetta lähetettiin ilmaan.
Nem csak a magyar, de a szovjet katonák is meg akarták közelíteni. Ei ainoastaan unkarilaisia sotilaita käskettiin, vaan myöskin venäläisiä sotilaita käskettiin tämän laitteen perään. Az UFO azonban fölemelkedett a repülőtérről 200 méter magasságba. Tässä vaiheessa laite nousi maanpinnasta noin 200 metriin. Parancsot kaptak a katonák az UFO üldözésére és annak kényszerre szállítására. Lentäjiä käskettiin seuraamaan laitetta ja käskettiin niitä pakottamaan tämä laite maahan. Azonban az hirtelen mindenki szeme láttára eltűnt. Mutta yhtäkkiä kaikkien silmien alta tämä laite katosi. A gépet a radarok is befogták egyébként. Tämä laite myös tunnistettiin tai nähtiin tutkalla. Az esetet a szigorú katonai és államtitkok fogalmába tartották. Tämä tapaus luokiteltiin salaiseksi valtion turvallisuuden kannalta ja tärkeäksi ja salaiseksi. Érdekes, mert még a dokumentumok azt is tárgyalják, hogyha bármelyik katona beszélt ilyen incidensekről, akkor az államtitok sértésnek minősült, és megrótták őket érte. Megbüntették. Eli yleinen sääntö oli, että jos sotilas on nähnyt tämän tapaista havaintoa ja sotilas puhui julkisesti tai kenellä tahansa tämän tyyppisestä asiasta, niin tämä oli maan kannalta niin kuin pettämistä ja aina seurasi ankara sanktio. Innentől kezdve vajon hány olyan eset lehet, amit még most sem tudunk, és nem találtam róluk dokumentumokat. Tämä voi arvata, kuinka monta tapausta voisi olla vielä olemassa, mistä ei saatu minkälaista pöytäkirjaa eikä julkaistua tietoa. Lépjünk át a 90-es évekbe, ahol is megalakult egy klub Pápán. Ez a Pápa UFO klub. Katsotaan erästä yhdistystä, joka perustettiin vuonna 94 tai 90-luvulla ja Pápa nimisessä kaupungissa. Magyarországon számos klub alapult, a magyar UFO-kutatók pedig inkább a fizikai UFO-kutató vonalat követték. Unkarissa perustettiin tähän aikaan useampia UFOja tutkivia seuroja, mutta aina yritettiin tutkia laitteiden niin kuin fyysistä tutkimusta ja seurattiin fyysistä UFO-tutkimusta. A spirituális dolgokat nem fogadták el, mert nem megfogható és nem bizonyítható volt számukra. Niin kuin mainitsin aikaisemmin, niin nämä tutkimukset olivat fyysisiä ja spirituaalisia henkisiä asioita nämä tutkijat eivät hyväksyneet, koska sitä ei voi määritellä niin tarkkaan. Ez a klub azonban kivételt képezett, ugyanis spirituális érdeklődő volt, ráadásul katonák és pilóták alkották. Mutta tämä Paapan perustettu yhdistys oli erikoinen siinä, että siinä oli henkilöitä, jotka olivat kiinnostuneet myös henkisistä asioista. Ja jäseninä oli sekä sotilaita että lentäjiä. Foglalkoztak telepátiával, médiumitással, automatikus írással, ingával, nagyon sok mindennel. Ne ovat perehtyneet telepaattiseen kommunikointiin, mediumien kautta tapahtuvan kontakteihin ja hyvin paljon vastaavanlaisiin henkisiin asioihin. Így sikerült fölvenniük egy földön kívüli csoporttal a kapcsolatot. Ja ne onnistuivat saamaan yhteyden maan ulkopuoliseen ryhmään. Egy alkalommal egy hegyen találkoztak a katonák és a földön kívüliek. Erässä tapauksessa ne ovat sopineet tapaamisen erään kukkulan huipulla ja siinä tosiaan ovat tavanneet maan ulkopuolisia edustajia. Egy felhő mögött jelent meg egy ragyogó fényes tárgy.
sen yläpuolella olevan pilven takana ilmestyy tämmöinen hyvin kirkas valoilmiö. Ez állítólag le is szállt, és sikerült a kapcsolatfelvétel. Luultavasti tai kuulemma tämä laite laskeutui ja onnistui kontaktiin. Ott volt a szemtanúk között a pápai katonai repülőtér irányítója is. Ja näiden sotilaiden joukossa, jotka olivat siellä läsnä, oli muun muassa tämän paapan sotilaslentokentän eräs johtohenkilö. Azonban a kapcsolat nem ment egy könnyen, mert bár a pozitív földönkíjak jelentek meg, megjelentek a negatívak is. Tämä kommunikointi ei ollut kovin helppo, koska vaikka ensimmäisenä laskeutuneet olivat ystävällismielisiä vieraita, mutta kuulemma samalla ilmestyi negatiivisiakin. Innentől kezdve kicsit zavaros a történet, mert a szemtanúk nem emlékeztek mindenre, emlékezetkiesésük volt. Tästä eteenpäin tapahtui outoja asioita, koska läsnäolijat eivät muistaneet tapahtumia tarkalleen. Luultavasti jonkinlainen muistihäiriö tapahtui. Hetekkel és hónapokkal később jöttek elő az emlékek, hogy találkoztak ezekkel a lényekkel, és valamilyen információt adtak át. Viikkoja myöhemmin tuli joillekin henkilöille, alkoi palaamaan muisti, että ne ovat tavanneet näitä henkilöitä ja mitä siinä tapahtui. Siinä joku kyseli. Havaittiinko semmoista niin ajan katoamista, koska se on aika yleinen ilmiö, että aika häviää, tunti tai pari puuttuu. Beszéltek esetleg arról, hogy időkiesést észleltek? Igen, volt időkiesés, abszolút. Kyllä, myös ajan puuttuminen tapahtui. Hónapokkal később az a kép állt össze, hogy a pozitív idegenek különböző információkat adtak át. Viikkoja myöhemmin tuli sellainen johtopäätös, että positiiviset vierailijat ovat kyllä antaneet jonkinlaisia niin tietoja ihmisille. A negatív földönkívek pedig a távolból ezeket az információkat próbálták blokkolni az emberekben. Mutta negatiiviset kauempaa yrittivät näitä tietoja estää niin kuin muistin kautta, että ihmiset ei muistaisi näitä asioita. A Magyar Honvédség soha nem ismerte el ezeket a tapasztalatokat a katonák részéről. Virallinen armeijan upseerit tietysti kiistävät tämän tapahtuneen. Úgy intézték el, hogy ez szimplán csak magánérdeklődés. Puhuivat vain siitä, että ne oli ihan yksityisasioita. És itt a klubnak a alapítói több találkozót is szerveztek, aminek az a neve, hogy érintettek találkozója. Ja tämä yhdistys on järjestänyt useampia tapaamisia, jossa kerrottiin tai niin kuin ilmoitettiin, että kaikki asian kanssa tekemissä olleiden tapaaminen. Beszéltem a klub alapítójával, aki még most is katona egyébként. Minä keskustelin tämän yhdistyksen perustajan kanssa, joka on tälläkin hetkellä edelleen niin kuin sotilas. A klub már nem létezik, ugyanis pár évvel később sajnos megszűnt. Mindenki ment a maga útján tovább. Valitettavasti tämä yhdistys ei ole enää olemassa, koska pari vuotta myöhemmin tämä lopetettiin ja kaikki lähti omille teilleen. Anteeksi, onko näiden medioiden kertomukset tästä tilanteesta, niin onko niitä tallennettu? Hogy a médiumoknak erről az eseményről van-e valamilyen írott vagy valamilyen más dokumentum? Szóval a lényeg az, hogy hónapokkal, meg hetekkel később sikerült egyfajta rendszeres kapcsolatot kialakítani a lényekkel. Hetekkel, meg hónapokkal később. Tehát ez egy folyamatos kapcsolatot többször. Eli kyllä useampien viikkojen ajan kesti tämä tapaamissarja. Eli
tämä ei ole vain yksi tapaaminen, vaan ihan useamman viikon ajan kestävä tapaaminen. Leginkább ilyen erkölcsi és filozófiai ismereteket adtak át, persze volt köztük természettudomány is. Ja tietoja, mitä ne ovat luovuttaneet enimmäkseen tämmöisiä käyttäytymissääntöihin ja moraaliin ja tämän tyyppisiä ohjeita, mitä ne ovat antaneet, mutta siinä joukossa oli kyllä luonnontieteeseen kuuluvia ohjeita ja tietoja. Az ilyen találkozókon nagyon sokszor megbeszélték egymás tapasztalatát, úgyis néhányszor ez zárt körű volt, tehát nem nyilvános. Useamman kerran tämä ryhmän yhdistyksen tapaaminen oli suljettu, eli pienen piirin tapaaminen, jolloin ne sai keskustella vapaasti näistä asioista. Volt még egy másik klub is, ahol viszont az elraboltakkal foglalkoztak. Oli eräs toinen yhdistys, jossa puhuttiin nimenomaan kidnappatuista henkilöistä. Amikor hipnotizálták, vagy regressziós hipnózis alá vetették őket, nem csak emlékek törtek elő, näitä henkilöitä hypnotisoitiin ja regressiivisessä hypnoosissa yritettiin saada näitä tietoja esille. hanem olykor véletlenül, olykor pedig tudatosan sikerült közvetlen kapcsolatot kialakítani a földön kívüliekkel. Ja näiden hypnoosiistuntojen aikana saatiin tietoja tapahtuneista, mutta oli sellainenkin tapahtuma, että saatiin suora kontakti vieraisiin hypnoosin aikana. Így újabb információkhoz sikerült hozzájutniuk az embereknek. Joten näissä istunnoissa saatiin hyvin paljon niin kuin yksityiskohtaisia tietoja ja muita informaatioita. Ebben a csapatban benne volt nagyon sok katona és politikus is, érdeklődött a tudatkutatás iránt. Ja näissä ryhmissä oli hyvin paljon sotilaita ja tiedemiehiä, jotka ovat tutkineet näitä mielen liittyviä asioita. Ezt nyilvánosan persze soha nem vállalták fel, és később meg is szüntették ezt az egészet. Mutta julkisesti tietysti nämä henkilöt eivät myöntäneet, että he ovat niin kuin kiinnostuneet tästä asiasta. Ja myöhemmin tämä ryhmä myöskin lopetettiin ja peruttiin. És ez már nagyon érzékelhető, hogy nem egy sima mainstream katonai vonal, hanem egyfajta kontaktus is az idegenekkel. Ja tässä näkyy, että ei ole pelkästään armeijan kontakteja, vaan tämä on tämmöinen yleinen kontaktilinja vieraiden kanssa. Én nagyon érdeklődök a kontaktavonal iránt, még ha spirituálisabb jellegű is. Minä olen kiinnostunut hyvin paljon näistä kontakteista, vaikka nämä ovatkin joskus hyvin henkisiä tai spirituaalisesti kuuluvia asioita. A hagyományos UFO-kutatási vonal is érdekes, de egy idő után nem tudunk meg több információt ebből. Perinteinen tutkimusmenetelmäkin on tietysti tärkeä, mutta se rajoittuu sitten tietyn pisteen jälkeen, ei pysty etenemään. Látják az emberek ezeket a tárgyakat, tudják, hogy léteznek, de nem tudjuk, hogy miért vannak itt. Monet ihmiset näkevät näitä laitteita ja ufoja nähdään, mutta emme tiedä, minkä takia ne ovat täällä ja mikä on niiden päämäärä. És bár nagyon sok a csaló ebben a spirituális vonalban, mégis ki lehet szűrni, hogy ki az, aki igazat mond. Että vaikka tässä henkisten asioiden joukossa on hyvin paljon tietysti väärinkäyttäjiä ja henkilöitä, jotka eivät ole aitoja, mutta kuitenkin osa on todella taitavia ja saadaan sellaisia tietoja, mikä meitä kiinnostaa. A magyar kontaktok csak az 1990-es években bukkantak fel. Unkarissa tapahtuneet kontaktit saatiin selville vasta 90-luvun jälkeen. Anteeksi, yksi huomautus vielä tuosta, niin tuohan on ihan niin kuin täydellinen kopio Billy Mayerin kontakteista.
Ihan samalla. Billy Mayer kertoi samalla tavalla näistä asioista. Tätä Billy Mayer beszélt erről a hasonló módon. Viszont van egy hölgy, aki egy magyar dokumentumfilmben szerepelt 1968-ban. Et vuonna 1968 eräs unkarilainen naishenkilö kertoi asioista. A magyarok ugyanis készítettek egy UFO dokumentumfilmet, ami sajnos a téma lejáratására készült. Unkarilaiset ovat valmistelleet dokumenttielokuvan, jonka tarkoituksena oli tehdä narunalaiseksi UFO-tutkimusta. Ebben egy csillagász beszél arról, hogy az UFO-k megmagyarázhatóak meteorral, hullócsillaggal, stb. Eräs unkarilainen tähtitieteilijä selitti, että kaikki UFO-tapaukset pystytään kyllä selvittämään ja selittämään näillä tavanomaisilla ilmiöillä, niin kuin meteoriitteilla ja muilla kaasuilmiöillä ja muilla. Megszólaltatnak pár szemtanút, és ebből egyetlen egy hölgy, egy kontakti, egy pozitív kapcsolatfelvevő. Tässä dokumenttielokuvassa kuullaan useampia havainnoitsijoita ja sitten tuli tämä naishenkilö, joka oli kontaktihenkilö. Ő azt állította, hogy telepatikus kapcsolatban van a Cigny B lakóival. Hän sanoi, että hän on telepattisessa yhteydessä jonkun rodun kanssa. Cigny B, ez egy csillag. Okei. Tuliko semmoinen sana kuin plejadilaiset esiin siinä? Hogy van olyan információ, hogy plejadiai is kapcsolatban itt? Igen, azt majd picit később. Kyllä, vähän myöhemmin tulee esiin. Szóval ő azt állította, hogy kapcsolatban van a földön kívülekkel telepatikusan, és nem tudunk túl sok információt, annyit mond el, hogy szeretnénk, hogy béke legyen itt a földön, és ők ebben segítenek. Tämä naishenkilö kertoi, että hän on telepaattisessa yhteydessä tähän vieraaseen rotuun ja se sanoma, mitä hän sanoi, että haluaisivat, että maapallolla olisi rauhaa ja ne haluavat auttaa tässä asiassa. Érdekes még, hogy ez a hölgy elmondja, hogy levelezett a híres George Adamskivel is. Ja tämä naishenkilö kertoi myös sitä, että hän on ollut kirjeyhteydessä George Adamskin kanssa. Ő volt ugye az első kontaktok egyike, sajnos a levelezést nem találtam meg sehol. Hän oli näitä amerikkalainen niin kontaktihenkilö. Valitettavasti en löytänyt tätä kirjanvaihtoa. Szóval én elkezdtem a pozitív kapcsolatokat keresni, és különböző emberekkel beszélgettem. Minä etsin tietysti näitä positiivisia kokemuksia omaavia henkilöitä. Sajnos ezek közül nagyon sok olyan volt, aki hazug, esetleg csaló, vagy pénzért beszél ilyen dolgokat. Valitettavasti tässä joukossa oli myös sellaisia ihmisiä, jotka oli joko valheellisia tai sitten halusivat vain rahan takia ilmoittaa asioita. Körülbelül 30-40 emberrel beszélgettem, aminek a fele volt az, ami értékelhető adat. Noin 30-40 ihmistä olen haastatellut ja ehkä noin puolet oli varsinaisia oikeita mielestäni. Ebből körülbelül olyan 10 volt az, amiben biztos vagyok benne, hogy megtörténtek ezek a földön kívül kapcsolatok. Ja tästä noin 10 tapausta oli sellaista, jossa olen hyvin varma, että oli oikeita tapahtumia. És pár ember volt az, akivel meg is tapasztaltam ilyen spirituálisabb kapcsolatokat. Nekem 100%-ban hitelesek. Ja tästä niin kuin 2 sellaista henkilöä, joiden kanssa itsekin olen heidän kanssa yhdessä kokenut hyvin erikoisia tapahtumia. Azt tudni kell, hogy ezek rám elég nagy hatással voltak, mert régebben én is inkább fizikai jelleggel közelítettem az UFO-khoz. Nämä tapaukset oli minun hyvin suurella, vaikuttivat hyvin ratkaisevasti, koska ennen tätä minäkin olin enemmän tätä fyysisen tutkimisen kannalla. Tényleg túl sok csaló volt ebben Magyarországon,
és nagyon sok hamis információ terjedt róla. Sokan vallásokat is szeretnének ebből csinálni. Hyvin paljon valitettavasti on henkilöitä, jotka käyttävät tätä tilannetta hyväkseen ja yrittävät joko rahastaa tai johtaa väärän suuntaan tätä tutkimusta ja jotkut haluavat tehdä tästä uskonnon. De meggyőződtem arról, hogy ilyen kapcsolatok mégiscsak vannak. Mutta olen vakuuttunut, että tällaisia kontakteja ja tämmöisiä oikeita henkilöitä on olemassa. Itt van Anna Santa esete, akiről nem közölhetek valódi nevet vagy fényképet, mert a katonaságnál szolgál. Tässä on tämä Anna Santa, joka ei ole oikea nimi, ja en voi kertoa sen oikean nimen, koska hän tälläkin hetkellä on armeijan leivissä. Úgyhogy egyelőre a munkája miatt ő ezt nem meri nyilvánosan vállalni. Joten työnsä takia tämä naishenkilö ei uskalla julkisesti ottaa ja myöntää tämän asian. Ő olvasta a könyvemet, és ennek hatására keresett meg engem. Hän luki minun kirjani ja tästä johdosta hän otti yhteyttä minuun. Először interneten beszélgettünk, és volt egy olyan érzésem, hogy valószínűleg itt lakik a közelben. Nem tudom, honnan jött ez az érzés. Ensin keskusteltiin tietokoneen kautta, eli chattien kautta, ja siinä vaiheessa minulle tuli sellainen tunne, että tämä naishenkilö asuu varmaan aika lähellä. En tiedä, minkä takia tuli tämä tunne. Amikor találkoztunk, neki is ugye ez volt az érzése, és kiderült, hogy kb. 100 méterre lakunk egymástól. Ja sitten kun tavattiin, hän kertoi, että hänellä oli samanlainen tunne, ja tulikin ilmi, että asutaan noin 100 metrin etäisyydellä toisistaan. Szóval vele sikerült rendszeresen találkoznom, és azóta barátok is lettünk. Ja hänen kanssa sen jälkeen tavattiin monen kertaa ja olemme tällä hetkellä ystäviä. Anna Santának gyermekkora óta vannak élményei, és fokozatosan fejlődik, úgymond. Hänellä on kokemuksia ihan lapsesta lähtien ja ihan selvästi hän kehittyy vielä näissä asioissa koko ajan. Ő állítása szerint a galaktikus föderáció különböző fajaival van kapcsolatban. Hän kertoo, että hän on yhteydessä tämän galaktisen federaation eri jäsenten kanssa yhteydessä. Olyan fajokról is beszélt, amilyenről én még nem hallottam, és rajzolt is egy párat, itt van az egyik képe. Hän kertoi, että yhteydessä on useampaan erilaiseen lajiin ja on joukossa sellaisia lajeja, mistä itsekään en ole kuullut aikaisemmin. Tässä on joitakin piirustuksia. Egyszer találkozott egy olyan lénnyel, aminek óriási feje volt. Kerran hän tapasi sellaisen lajin edustajan, jolla oli valtavan suuri pää. És óriási érrendszerek voltak a fején végig. Látszódott az összes érrendta. Ja pään kohdalla näkyy valtavasti niin kuin verisuonia. Ihan näkyy näkyvästi esillä. A lény nagyon barátságos volt, de azt mondta, hogy ne is próbálj megérteni az ő külsejét vagy viselkedését. Tämä alien oli hyvin ystävällinen, mutta sanoi, että ei tarvitse yrittää ymmärtää hänen ulkomuotonsa. Mert az emberi agy ezt egyszerűen nem lenne képes felfogni teljesen. Koska ihmisen mieli ei pystyisi ymmärtämään tätä asiaa. Lát még különböző fénylényeket is, ezek olykor ruhában vannak, olykor pedig csak szimplán egy ilyen fényes test látható. Siinä on joskus tällaisia valoilmiön muotoisia lajeja, jotka joskus on ihan fyysisessä vaatteissa, joskus pelkästään valopallona. Ennek a lánynak folyamatosan fejlesztik úgymond a képességeit, egyre erőteljesebbek. Ihan selvästi tämän naishenkilön ja tuttavani kykyjä kehitetään koko ajan ja koko ajan niin tämä nousee korkeammalla tasolla tässä asiassa. Még a katonasághoz is ők küldték, és úgy érzi, hogy ott lesz majd később feladata. Ja hän kertoi, että luultavasti nämä oliot ovat lähettäneet hänet niin kuin armeijan palvelukseen
ja tuntee, että hänellä on sitten myöhemmin tehtäviä. Különböző úgymond fénykódokat, vagy ősi kódokat kap, ami ilyen különleges írásjel. Hän saa jatkuvasti jonkinlaisia koodeja, jotka ovat aika erikoisia. Ezek a kódok információt tartalmaznak, vagy energiát. Ja nämä koodit sisältävät joko informaatiota tai energiaa. Ezt nem lehet úgy olvasni, mint az ABC-t, vagy mint a földi nyelvet. Tätä ei voi lukea niin kuin ihmisten aakkosia. Ez hatással van tudat alatt akár az emberre is, hogyha csak szimplán nézi a képet. Tällä voisi olla vaikutusta vaikka suoraan ihmisen tietoisuuteen, vaikka pelkästään katsomalla tätä. Beszéltek neki az univerzumnak a szerkezetéről, amit leginkább egy tóruszhoz hasonlítottak. Puhuivat hänelle muun muassa maailmankaikkeuden rakenteesta, joka heidän mielestä muistuttaa tämmöistä Taurus-kuviota. Képzeljük el, hogy van a kezdet, az egység. Bárhogy nevezhetjük, valaki Istennek mondja. Et siinä on tämmöinen alkupiste. És ebből az egységből létrejönnek idővonalak. Ez a mi idővonalunk. Ja siitä alkupisteestä lähtee erilaisia aikajanoja ja siinä yksi on meidän aikajana. Ezekhez az idővonalakhoz más terek is tartoznak, és látható, hogy nagyon sok idővonal van még. Ja siinä näkyy, että samanaikaisesti on useampia aikajanoja olemassa. Nos, a földönkiek egy része nem csak szimplán fizikai lény, Näiden lajien osa on fyysinen, mutta osa ei ole fyysistä. hanem más dimenzióban is mozognak, vagy más terekben. Vaan ne liikkuvat myös eri dimensioissa ja eri olemassaolon tasoilla. És egyes lények a saját idővonalakról ugornak át a mi idővonalunkra. Ja eräät tulijat tai vieraat pystyvät hyppäämään eri aikajanoilta toiselle aikajanalle. De hozzáteszik azt, hogy valójában úgymond nincs idő. Ez csak a mi viszonyításunk. Mutta ne kertovat samalla, että varsinaisesti aika ei ole olemassakaan, vaan se on niin kuin meidän käsitys tästä fyysisestä maailmasta. Ez mind egyszerre történik. Hiába vannak különböző vonalak, ez mind egyszerre van. Vaikka on monia aikajanoja, mutta kaikki tapahtuu kuitenkin niin kuin saman aikaan. Kaikki on saman aikaan olemassa. És ez Anasanta egyik fő segítője, ez a lény. Nagyon érdekes a ruhája, mert itt különböző szintén ilyen kódok, energiaminták láthatók. Tämä olio on tämän naistuttavani auttaja. Ja tässä näkyy vaatteissa on jotakin energiamerkkejä, jotka säteilevät energiaa. Nagyon közeli lelki kapcsolatban van vele. Hän on hyvin läheisessä henkisessä ystävyyssuhteessa tuttavaani. És nincs pontos hely, hogy honnan származik, egy másik térből, egy másik dimenzióból, ennyit tudunk. Ei ole ihan tarkkaa tietoa, mistä hän on kotoisin, mutta jostakin eri dimensioista, eri tasolta. Van még egy kedves barátom, neki István a neve. Minulla on edes toinen läheinen ystävä nimeltään István. Neki is különleges képességei vannak, mint Anasantának. Hänelläkin on erikoisia kykyjä vastaavasti kuin tällä naistuttavallani. Anasanta információkat csatornáz a föderációtól. Että Anasanta, tämä naistuttavani, saa informaatiota näistä federaatiolta. És le tudja tapogatni az ember energetikai rendszereit. Ja pystyy tunnistamaan ihmisen energiset ominaisuudet.
Istvánnak pedig nagyon erős az intuíciója, és szinte olvas az emberben. Ja hyvin voimakas intuitiivinen kyky pystyy lukemaan ihmisen mielessä. Kettejük által én is tapasztalatokhoz jutottam. Tämän kahden ystäväni avulla minäkin olen kokenut monenlaisia asioita. Több alkalommal is leültünk meditálni, vagy relaxálni, és különböző gyakorlatokat végeztünk. Useamman kerran olemme meditoineet yhdessä ja rentoutuneet yhdessä ja olemme kokeneet asioita. Volt alkalom, amikor Anna Santa csatornázni kezdett. Jossakin tapauksissa tämä naistuttavani sai kanavointikokemusta. Különböző energiákat éreztem a testemen, és a csakráknál erős nyomásokat. Tunsin selvästi erilaisia energiaan liittyviä vaikutuksia ja chakrojen kohdalla selvästi tuntemuksia. 2 alkalommal éreztem teljesen határozottan, hogy valaki fogja a vállam, pedig nem láttam senkit. Useamman kerran olen kokenut sellaista, että joku pitää kiinni mun olkapäästä, vaikka en nähnyt ketään. Az energiák összeadódásából pedig egyszer sikerült egy testen kívül élményben részesülnem. Ja joidenkin energiaimpulsien johdosta olen kokenut kehon ulkopuolista kokemusta. Azt képzeltem el vizualizációval, hogy egy másik városba megyek a barátnőmhöz. Siinä kokemuksessa visualisoin, että lähden toiseen kaupunkiin naisystäväni luo. Berepülök a szobájába, és megérintem a kezét. Lennän hänen huoneeseensa ja kosketan hänen kättään. Én azt hittem, hogy ezt csak elképzelem, tehát nem tudtam, hogy ez valóban megtörténik. Minä ajattelin, että tämä on vain mielikuvitus. En tiennyt, että tämä tapahtui oikeasti. Nem mondtam, hogy többieknek, hogy éppen mit csinálok. En kertonut tuttavilleni, että mitä mä tein. István megszólalt, hogy azt látta, hogy az energiatestem egyszerűen kimegy a szobából. Tämä miestuttavani sanoi, että hän näki, että minun astraalikehoni poistui huoneesta. A következő nap pedig a barátnőm írt nekem, hogy úgy érezte tegnap, hogy megfogta valaki a kezét. Seuraavana päivänä tyttöystäväni kirjoitti viestin, että hän tunsi, että viime yönä hän kosketti hänet. Én úgy gondolom, hogy erre egyébként bárki képes, csak ezeket a képességeket fejleszteni kell. Minun mielestäni kaikki on kykenevä tekemään tämän, mutta tämä pitäisi vaan kehittää. Hei, teidän molempien aurat näkyy tällä hetkellä aika selkeästi. Sinäkö näet? Joo. Att, 10 senttiä niin kuin ympäröi hogy a mi aurákat látja jelenleg mind a kettő elég magas. että hyvin menee. Kiitos. Szóval nagyon érdekes tapasztalatokat értem meg ezzel a 2 emberrel. Minä koin näiden tuttavien kanssa hyvin mielenkiintoisia hetkiä. Pár hónappal korábban megismerkedtem egy hölgyel, neki is csak álneve van, Maja. Pari kuukautta aikaisemmin tutustuin erään toiseen henkilöön, naishenkilöön, jonka ei ole oikea nimi on, mutta käyttää nimeä Maija. Ő azt állította, hogy nem csak földönkívekkel van kapcsolatban, hanem angyali lényekkel is. Hän on yhteydessä myös vieraisiin olentoihin, mutta ei pelkästään heihin, vaan myöskin enkeleihin. Ezek az angyalok szinte bármilyen formában meg tudnak jelenni, ő nem látott szárnyakat a hátukon. Nämä enkelit pystyy ilmestymään missä muodossa tahansa, mutta hän ei nähnyt mitään siipiä niiden selässä. Megbeszéltünk Majával egy találkozót, hogy majd talán segít nekem ezekben a dolgokban. Sovittiin tapaaminen hänen kanssaan, että hän pystyisi auttamaan minua tässä asiassa. Azt megelőző este azt éreztem a szobámban, hogy óriási energia nyomódik rám.
edellisenä iltana tuntui, että valtava suuri energia painaa minua. Ez teljes mértékben fizikailag lehetett érezni az egész testemen. Ja tämä tuntui täysin fyysisesti koko kehossa. Éppen sötét volt, mert hogy lefekvéshez készülődtem, Oli pimeätä, kun olin menossa just nukkumaan. és több alkalommal is hallottam, hogy a padló recseg, mintha lépkedne rajta valaki. Ja useamman kerran kuulin, että lattia rätisee niin kuin olisi joku kävellyt siinä. Ez biztos vagyok benne, hogy nem csak a hőtágulás miatt volt nálam, soha nem recseg a padló. Mä olen varma, että tämä ei ole pelkästään lämpölaajenemisesta johtuva ilmiö, koska minun lattiani ei koskaan rätisee. Utána már éreztem egyfajta jelenlétet is mellettem, de nem láttam senkit. Myös tunsin jonkinlaisen läsnäolon tunteen, mutta en nähnyt ketään eikä mitään. A következő nap elmentem Majához, és beszámoltam neki a történtekről. Seuraavan päivänä tapasin tämän henkilön Majan ja kerroin tästä edellisen illan tapahtumista. Nem lepődött meg, azt mondta, hogy ő küldte oda az energiát és a segítőket is. Hän ei yllättynyt, vaan sanoi, että hän on lähettänyt Latsin luo näitä auttajia ja näitä energioita. Azt mondta, hogy tud segíteni, ugyanis úgy vette észre, hogy az aurámban úgymond különböző blokkok vannak az energiatesteimben. Hän sanoi, että pystyy auttamaan, koska Lászlón aurassa on jonkinlaisia blokkeja. Ő úgy azt mondta, hogy ezt teljes mértékben le tudja tisztítani, és olyan leszek, mint egy újszülött. Hän sanoi, että näitä esteitä tai blokkeja, mitä ne onkaan, niin pystyy poistamaan ja hän tulee olemaan niin kuin vasta syntynyt vauva. Amikor ez megtörtént, akkor majd úgy tudok, egyre jobban fogok érzékelni, és tovább tudok fejlődni. Silloin kun tämä sitten tapahtuu, niin hän pystyy kehittymään ja pääsee tässä henkisessä kehityksessä eteenpäin. Amikor ezt tette, akkor óriási energiákat éreztem a testemen, és egyfajta halandzsa nyelven beszélt. Egy ilyen amaja. Kun tämä tapahtui, niin tunsin taas kehossani valtavan energisen paineen ja tämä naishenkilö puhui jotain hyvin erikoista kieltä, mitä en ole ikinä kuullut missään. Ezután csináltunk különféle gyakorlatokat. Azt kérte, hogy nyújtsam ki a kezem és próbáljak érzékelni. Sitten tehtiin erilaisia kokeita ja pyysi, että painisin käteni suoraan eteenpäin ja yrittäisin niin kuin tuntea asioita. Azt kérte, hogy ne aggyal próbáljam az egészet felfogni. Pyysi, että ei yrittäisi niin kuin, mielen kautta tai niin kuin aivojen kautta tunnistaa asioita. Szóval kinyújtottam a kezem, és különböző irányokba mozgattam. Koska pistin käteni suoraan eteen ja sitten yritin liikutella eri suuntiin. Az egyik ponton olyan volt, mintha sokkal sűrűbb lett volna a légtér, az energia. Yhteen suuntaan, kun osoitin, niin tunsin, että siinä on ihan selvästi niin kuin paljon tiheämpi energiakenttä. Mondtam neki, hogy igen, érzem, hogy mellettem, mintha sokkal sűrűbb lenne itt valami, mintha itt lenne valaki, vagy állna valaki. Kerronkin, että tuntuu, että siinä suunnassa on jotain hyvin selkeästi, niin kuin olisi seisomassa joku henkilö. Azt mondta, nagyon jó, ugyanis egy angyal áll mellettem. Sanoin, että hyvä, koska tosiaan siinä kohdassa onkin edes enkeli. Ahogy eljöttem tőle, napokon keresztül éreztem magamban az energiákat, ilyen hullámzásszerűen. Ja seuraavana päivinä tunsin selvästi erilaisia aaltoilevia energiapiikkejä. Néhány sugallat vagy gondolat bejött a fejembe, ami aztán igaznak bizonyult. Tunsin erilaisia mielikuvia
kuvia ja johdatusta, mikä todella toteutui. De ezek a hétköznapi élethez tartoztak. Mutta ne kuuluu arkiseen elämään. Mivel érdeklődöm a spirituális vonal iránt, ezért létrehoztam egy C5 csoportot, Koska olen kiinnostunut tästä henkisistä asioista ja uhoista, niin olen luonut tämmöisen C5-ryhmän, ez az 5. típusú találkozás a földön kívüliekkel. joka on myös Suomessa tunnettu. Tämä on Villinnastien tapaaminen vieraiden kanssa. Most ugye Stephen Greer kutató népszerűsíti ezt a módszert. Stephen Greer, amerikkalainen ufotutkija, on tämän asian niin kuin luoja ja keksijä. Ezt nem ő találta ki, ennek legalább 60 éves múltja van. Niin hän ei ole keksinyt tätä, vaan täällä on noin 60 vuoden historiaa. Csak akkor még nem C5-nek hívták. Mutta silloin ei ollut vielä C5. Itt arról van szó, ugye, hogy kiküldünk egy gondolatbeli üzenetet, hogy szeretnénk kapcsolatba lépni a jó indulatú földön kívüliekkel. Tässä on niin kuin tarkoituksena lähettää ryhmänä tämmöinen mielestä lähtevä pyyntö, että haluamme tavata hyväntahtoisia vieraita. Mint látszik, több alkalommal is szerveztem csoportok, túrákat különböző helyekre, ahol ezt gyakorolhatjuk. Tässä näkyy kuvissa, että useamman kerran olemme lähteneet ryhmän kanssa luontoon ja olemme harjoittaneet tätä. Olykor pedig egyedül is nekivágtam az erdőknek, csendesebb helyeknek. Ja joskus ihan yksinkin olen lähtenyt ja kokeillut tätä jossakin metsissä tai puistoissa. Nagyon sok alkalommal nem történt semmi, egy-két alkalommal láttunk olyan fényes objektumot, amiről nem tudtok megmondani, hogy micsoda. Useamman kerran olemme nähneet valoilmiöitä tai vastaavia, mistä emme osanneet selittää, mitkä ne ovat. Egy alkalommal óriási nyomást éreztem a homlok csakrámnál. Eräässä tapauksessa tunsin otsachakran kohdalla hyvin voimakkaan paineen. Végül hátra feküdtem és bámultam a csillagos eget. Sitten nojasin taaksepäin ja katsoin tähtitaivaaseen. Láttam ott repülőt, műholdat, mindenféle hagyományos dolgot. Minä näin siinä monenlaisia liikkuvia asioita, mutta en tiesin, että ne on lentokoneita tai satelliitteja tai muita vastaavia. Egy alkalommal pedig így bejött egy fényes pont a képbe. Mutta yhtäkkiä tuli sellainen valopiste siihen näkökenttään. És arra gondoltam, ha ti vagytok azok, villancsatok egyet. Ja tuli mieleen, että jos te olette niitä, jotka pyysin, niin väläyttäkää valoa. És abban a pillanatban, hogy ezt kigondoltam, azon nyomban villant egyet a pár. Ja ihan samalla hetkellä, kun tämän ajattelin, niin se väläytti. Nem tudom, hogy ők voltak-e vagy sem. En tiedä, oliko ne sitten oikeasti ne vai ei. De minden esetre furcsa véletlen, hogyha arról van szó. Mutta jos se on sattuma, niin ainakin mielenkiintoinen. Kysymys. Steven käyttää laseria niin siinä yhteydenpidossa ja niin tämmöisessä yhteydessä näin. Aha. Olen tavannut hänet ja hän on kertonut niistä tapauksista. Steven Greer Liser Fate-használ a kapcsolatfelvételre, nem tudom, hallottál erről róla, azt mondja, hogy találkozott vele. Igen. Néha én is használok, de nem tartom úgymond követelménynek. Tehát a földönkiek akkor is megérzik a gondolatot, ha van lézerfényed, ha nincs. Eli sanoo, että hänkin silloin tällöin on käyttänyt, mutta luultavasti ei tarvita, eli mieli riittää. Tuossa oli toinen kysyjä. Steven Greer oli Suomessa 1996 Hanasaaren UFO-konferenssissa ja silloin hän oli vielä niin arka. Tämä Hanasaaren konferenssi, ehkä monet olikin siellä, oli Rauni-Leena Luukasen. Minä olin hänellä asiantuntijana, niin perustettiin ja se onnistui oikein hyvin, mutta Greer oli, silloin hän keräsi vasta näitä tunnettujen henkilöiden UFO-tapauksia. Minä itse kysyin häneltä, että
koittaa olla mukana myös kontaktihenkilönä, niin hän siinä vaiheessa sanoi, että tässä alkuvaiheessa on parempi luottaa näihin ufonnäkijöihin. Finlandsarbeisrådet i en USAHOL Ismertufo kutatukis se korabi kontakt orvosaki rangelevot Malmek Hotsanos China soportotes isottis reisikäisuutta. Örülök, hogy sok ilyen csoport alapul egyébként. Én is tovább fogom majd ezt folytatni a csoporttal. Joo, tämä on mukavaa, että maailman eri kolkissa on tämmöisiä ryhmiä ja hänkin jatkaa tätä asiaa eteenpäin. Anteeksi vielä, nyt mä lopetan. Enää lopetan. Lopetan mä nyt, kun mä oon saanut moitteita tästä. Mä tiedän kaiken, mutta en mä voi sille mitään. Etelä-Amerikassa tämä systeemi on nyt erittäin voimakkaasti kehittymässä ja käytössä koko ajan siellä. Dél-Amerikan vanhasta jälkeistä tätä csoportokat, és nagyon sikeresek. Igen, ismerem ezt tehát ismerem őket. Joo, kyllä hän tuntee näitä ja seuraa myös. Paula on siellä niinku vetäjänä. Harris. Joo. És hát ugye mindezek után megkérdezhetni az ember magától, hogy jó, de mi ennek az értelme, vagy mi a feladatunk? Ja tämän jälkeen voidaan kysyä, että mikä meidän tehtävä tai mikä tämän koko asian ydin. Jól látható, hogy a dualitás világában vagyunk. Itt van a jó, és itt van úgymond a rossz is. Et me olemme tässä dualisessa maailmassa sekä hyviä että pahoja asioita. De valójában szerintem ez csak illúzió, ugyanis minden az egységet alkotja. Mutta on tietysti vain illuusio, eli mielikuvitus, että tämä on kuitenkin yksi kokonaisuus. Én úgy gondolom, hogy a fókuszunkat nem a negatív dolgokra kell tennünk, minun mielestäni ei tarvitse keskittyä negatiivisiin asioihin, hanem a pozitívakra. vaan mieluummin positiivisiin asioihin. Itt a Földön el kell érnünk a békét, a harmóniát és az örömöt. Pitää saavuttaa tässä elämässä harmoniaa ja rauhaa ja iloisuus. Kapcsolatba kell kerülnünk akár a Földön kívülekkel, akár úgymond önmagunkkal is. Pitää saada yhteys sekä vieraisiin, mutta myöskin itseemme. Mindenkinek ott van lehetőség a lelki fejlődésre. Jokaisella on tehtävä ja mahdollisuus kehittyä. Egymást is meg kell segítenünk, és ezáltal hallunk előre. Pitää auttaa toisiamme ja tällä tavalla päästä eteenpäin. Joska, pian välillä on aikaa. És természetesen, hogyha egymást megsegítjük, akkor ezt a bolygót is meg lehet menteni. Ja jos autamme toisiamme, niin pystytään pelastamaan myös maapallo. És egy idézettel zárnám az előadásomat. Ja tässä kun lopetan esitelmän, niin on eräs lause. Nem emberi lények vagyunk spirituális tapasztalatokkal, nem emberi lények vagyunk spirituális tapasztalatokkal. Ez itt van. Hát ezt csak mondom. Et emme ole ihmisolentoja tai henkisillä ominaisuuksilla, hanem spirituális lények vagyunk emberi tapasztalatokkal. vaan olemme henkisiä olentoja ihmiskokemuksilla. És ennek a nagy egésznek ja tämän suuren kokonaisuuden te is fontos része vagy, te is és mindannyian azok vagytok. Jokainen henkilö on erittäin tärkeä osa. És köszönöm, hogy itt lehettem. Ja kiitos, että sain esiintyä. Meillä on 5 minuuttia aikaa kysymyksiä, jos haluatte kysyä jotain. Niin 5 minuuttia aikaa. Pari kysymystä. Kommentit
ollaan Olli Pajulan kanssa näitä asioita tutkinut. Tämä on loistava asia, että meillä on unkarilaisia ystäviä, jotka on useimmissa asioissa samaa mieltä. Ja nyt mun mielestä on hyvin tärkeää, että kun kontakteissa nimenomaan tulla alusta lähtien meille viesti, että lopettakaa se toistenne tappaminen ja luonnon tuhoaminen. Niin se on käden ulottuvilla, että me sanoisin tästä salista niin 95% niin pystyy olemaan tappamatta muita ihmisiä ja kohtelemaan tätä useita luontoa niin kuin tässä ympärillä. Tehdään siitä fakta. Ei jäädä odottaa 50 vuotta, että joku Roosevelt niin paljastui, että se oli avaruusolentojen laite ja siellä oli olentoja sisällä. Nagyon örül, hogy Magyarországról ilyen vélemény jellegű valaki el tudja mondani a saját gondolatait és a eseményét, és hát tényleg szerinte is a legfontosabb dolog, hogy ne egymást törjük, és ne egymást izgassuk, hanem harmóniában éljünk a szép természettel, amit körülöttünk is van. Teljesen egyetértek vele. Egy hölgy még szeretnék volna kérdezni. Ennen kuin ihmiset poistuu täältä, yksi tärkeä asia. Kello 13 saakka te, joilla on hotellihuoneet, niin check out time. Eli teillä on yhteen asti hyvin aikaa, että ei mitään hätää. Neki köszönöm szépen, és egy hölgyet kérdezni szeretett volna. Kiitoksia sanoista. Kiitos Lahtila. Samoille linjoille. Köszönöm ugyanazon vanhoista. Joku oli kysymässä. Joo. Kolmion muotoista ufoista, koska mä näin 1,5 vuotta Suomessa Mikkelissä. Että onko siitä selvinnyt mitä? Kenen aluksia vai ihmisten rakentamia? Ő is látott másfél éve egy ilyen 3 fő alakú UFO-t, hogy van esetleg valami pontosabb információról, hogy kinek a járművei. Én úgy gondolom, hogy ezek egy része lehet katonai jármű, de nem mindegy. Ebben biztos vagyok. Hän on sitä mieltä, että osa näistä laitteista voi olla hyvinkin sotilaallisia laitteita, joita näissä salaisissa projekteissa rakennetaan, mutta ei kaikki. Biztos vannak titkos projektek, amikről nem tudunk. Se on varma, että on sellaisia salaisia projekteja, mistä me emme tiedä. De ezeket már évtizedek óta látják, és már bevetették volna őket szerintem. Mutta näiden vuosikymmenien ajan, ja jos näitä olisi julkisesti olemassa, niin ihan varmasti sotilaat olisivat käyttäneet jo jossakin tapauksessa. Ráadásul, ha ez titkos katonai gép, akkor miért úgy használják, hogy az egész lakosság látja? Ja jos ne on kerran salaisia sotilaallisia laitteita, miksi niitä näytetään joka puolella maailmaa ihmisillä? Ennek nincsen értelme. Siinä ei ole niin kuin järkeä. Joo. Hogy pontosan olyan gép szállt le az ő egyik kertjébe, vagy területén, amiről te is beszéltél. Ez nagyszerű, mert ez megerősíti a beszámolót. Tämä on tietysti todella mukavaa kuulla, että on muuallakin nähty samanlainen. Jaa. Joo. Hogy az ablakból néz ki, ahogy leereskedik, és utána lassan fölemelkedett, és elrepült a fák között, de mondja, hogy utána több napig érezte az arcán és a testén
ostaa meleget, ostaa valmiita, mitä kierrättä löydä. Siinä näkyy myös ikkunoita, niin kuin sinäkin mainitsit. Niitä nyt ei sälytetä, että lappak és úgy, mint ahogy említette, fényük lenne. Köszönöm szépen, hogy ezt elmondta. Köszönöm egyébként a fordítást. Szívesen. Vitos, thank you very much.